Eli me ollaan nyt rakentamassa pilvenpiirtäjää, mutta me ei rakenneta sitä kerralla. Niin se on se ero tavallaan softaprojektin ja talonrakentamisen välillä, että talo rakennetaan kokonaan ihmiset muuttaa sisään. Mutta mitä me ollaan tekemässä, me rakennetaan ensimmäinen kerros, ehkä jopa ensimmäinen huone, mihin ihmiset muuttaa sisälle, me opitaan siitä ja ruvetaan rakentamaan lisää. Mitä se tarkoittaa, niin me ei kannata rakentaa kaikkia rappukäytävää, hissejä ja kaikkea käytävää ennen kuin meillä on ne muut kerrokset. Eli jos meillä on yksi huone ja hissi siellä, niin se ei vielä kauheasti auta. Eli tässä on nyt se ajatus, että tämä nyt kertoo niistä käytävistä ja rappukäytävistä. Mä en oikeastaan ota yhtään kantaa siihen, että mitä niissä huoneissa on, vaan kerron, että miten huoneiden välillä pääsee liikkumaan. Ja oikeastaan sama ajatus on, että eihän kukaan halua, että sun asunto on pelkkiä käytäviä, vaan ne huoneet on se pääasia. Eli mitä vähemmän meillä on navigaatiota, mitä vähemmän meillä on niitä käytäviä, niin sen paremmin. Eli se on se peruslähtökohta. Meillä on kai pelkkä asiointikansi, mistä pystytään navigoimaan sinne sisältöön suoraan. Sitten kun meille tulee lisää, meillä tulee menu, missä on yksitasoinen navigointi. Tulee lisää, me lisätään sinne alaotsikkoja ja tarvittaessa me voidaan sitä sisältöä, mikä meillä on, niin me voidaan sitä jakaa tänne